Kiitoksia kaunista laulusta. Tässä tosiaan seuraavaksi on aiheena käydä vähän Libanonin ja Jordanian asioita läpi. Häiritseekö, jos istun tässä? Koska on hyvä. Niin, ainakaan edellisesti täällä sinne valkokankaalle heijastettuna. Ja nämä molemmat naapurimaat Israelille ovat sellaisia, joista kohtalaisen paljon, varsinkin Libanonista, myöskin Raamatussa puhutaan, erityisesti siellä Vanhan testamentin puolella. Itse asiassa Jeesuksenkin vaiheessa tulee aika monessa yhteydessä esiin. Lähdetään Libanonista ensin liikkeelle. Tuossa on se kartta maasta ja siitä alueesta hieman laajemminkin. Eli keskeisenä hahmottuu tämä Libanonin vuoristojono pohjois-eteläsuunnassa, lähes siis kuitenkin maan suuntaisesti ja rannikon suuntaisesti. Ja sitten siinä on tämä Bekaan laakso, ja on niin sanotut anti-Libanonin vuoret sitten tuolle Syyrian rajalle ja hieman Syyrian puolellekin mentäessä. 2 tuommoista vierekkäistä vuorijonoa siinä hahmottuu. Ja Beirut on siellä rannalla oleva pääkaupunki. Kaupungit, jotka usein tulee esille Raamatun teksteissä, ovat just Sidon tuossa etelämpänä ja Tyyros, tai Tyyro. Vielä lähempänä Israelia siellä kaikkein etelempänä. Ja korkein vuori on 3083 metriä, tuo Libanon vuori tuolla, joka ymmärtääkseni on aina lumipeitteinen. Että se ei ehdisi kesän aikana sulaa sieltä se kaikki lumi. Hermon vuori muuten näkyy tuolla etelämpänä, että se on tavallaan nykyisin ajatellen 3 valtion rajalla, eli Libanon, Syyria, Israel. Ja tuo nimi Lebanon tarkoittaa siis, tulee sanasta lavan, valkea tai levana, niin tuossa feminiinissä levana ja taas maskuliinisesti lavan ja lebanon, viitaten siihen valkeaan lumeen, joka siellä vuorilla korkealla huipulla aina näkyy. Tämä on itse asiassa korkein ja tunnetuin pohjois-eteläsuuntainen vuorijono historiallisessa Syyriassa, siis aikaisemmassa Syyriassa. Noin 160 kilometriä pitkä, leveymmillään 50 kilometriä leveä, korkeimmillaan jopa sen 3080 metriä. Nämä äsken katsoimme siinä kartalla. Tässä on tämä sama asia. Sitten myöskin ne sankat metsät ovat mainittavia, jotka tulevat esiin monessa kohtaa teksteissä. Ja niistä puista, mitkä maassa kasvavat, ehkä tunnetuimmat ovat juuri seetterit ja myöskin sypressit, joista puhutaan jo esimerkiksi 5 Mooses 3 luvussa. Ja tätä erityislaatuista puumateriaalia tavoittelivat muun muassa Mesopotamian ja Egyptin hallitsijat. Mutta myös Salomo käytti Jerusalemin temppelin rakentamiseen Libanonin seetrejä. Ja myöskin David muuten hallintopalaatsinsa rakentamiseen Jerusalemissa. Se Bekaan laakson sademäärä on vain 250 mm, eli 25 senttiä vuodessa, koko vuodessa. Välimereen laskevat joet ovat Litani pohjoisessa ja Oronteessa etelässä. Luonnon satamia rannikolla sinne ympärille kasvoi foinikialaisten asuttamia satamakaupunkeja. Niistä mainitkamat Tyyros, Sidon ja lisäksi Byblos. Nyt kun ajatellaan näitä hallitsijoita, jotka tulevat esiin näissä vanhoissa, muun muassa Raamatun teksteissä, on tämä Hiram hyvin keskeinen. Hän oli Tyyron kuningas, siis tämmöinen kaupunkivaltion hallitsija. Hänestä mainitaan, että hän oli Davidin ja Salomon ystävä, ja hän hallitsi aikanaan Tyyroa 34 vuotta. Ja just Hiram linnoitti saaren, jolle kaupunki rakennettiin pitkälti. Kävi sotaa sitten Kyprosta vastaan. Kyprossaaren asukkaiden hallitsijoita vastaan. Kyproksesta tuli sitten verovelvollinen Hiramille, eli Hiram voitti jossain taistelussa tuon Kyproksen. Hiramin tytär on ollut mahdollisesti yksi Salomon vaimoista. 1 Kuningasten kirja 11 antaisi viitteen siihen suuntaan. Ja Davidin tultua Israelin kuninkaaksi Hiram lähetti Davidin luokse sanansaattajia. Ja heidän mukanaan setripuita, puuseppiä ja kivenhakkaajia. Tästä kerrotaan aikakirjoissa tai siellä kuninkaisten kirjoissa. Tulee palatsi rakennettavaksi Davidille. Ja Davidin jälkeen Hiramilla on ystävyysliitto sitten Salomon kanssa, kun oli todellakin sitten ne temppelirakennustyöt ajankohtaiset. Vaihtokauppana mainitaan, että 120 talenttia tuli Salomolle kultaa
niin sitä vastaan 20 Galilean kaupunkia, siis Salomolta Hiiramille, kun hän sai sitten Salomosta kultaa myöskin sieltä Hiiramilta. Yhteisiä retkikuntia on ollut Ofiriin, josta on paljon saatu kultaa. Myöskin Salomon laivastoon Eson Geberissä Hiiramilta tuli merimiehiä. Ensimmäinen kuningasten kirja 9 puhuu siitä. Vielä jos pysytään, mä en ihan lue tarkkaan, tässä on niin paljon tekstiä, mutta Tyyrosta juuri kerrotaan esimerkiksi Joosuan kirjan 19. luvussa, että se oli lähellä Asserin sukukunnan aluetta ja on perustettu ilmeisesti noin vuonna 2750 ennen Kristusta, eli varsin varhaisessa vaiheessa. Se sai nimensä Edustan saarella olleesta 1200-1600 metriä leveästä tai kokoisesta kalliosta. Ja se mainitaan 1300-luvulta olevissa Amarnan kirjeissä, siis ennen ajan laskun alkua, ja muissa vanhoissa egyptiläisissä assurialaisissa kirjoituksissa. Se oli kauan Egyptille alamainen, jolta sitten pyysi suojaa ammonilaisia ja siidonilaisia vastaan. Tyro riisti taas sitä eteläisemmältä Siidonilta valta-aseman, ilmeisesti Askelonin filistealaisten tehtyä ryöstöretken sinne Siidoniin. Tästä Jesaja 23:2 mainitsee. Kulta-aika on ollut Hiiram ensimmäisen aikana. Silloin tosiaan aallonmurtaja ja satama rakennettiin ja Melkart, Jumalan temppeli. Veroa ne joutuivat maksamaan Assyrialle, eli tavallaan voisi ajatella nyky-Syyrian alueelle suurvallalle 800-luvulta lähtien. Mutta silti se oli suhteellisen itsenäinen ja pahin uhka Kreikalle merelle. Tyrolaiset perustivat Karthagon kauppakaupungin, joka on mielenkiintoinen yksityiskohta. Tyrolaiset olivat perustamassa sinne, Karthagohan on siis Egyptin rannikolla, eikä vaan Pohjois-Afrikan rannikolla, sitä kaupunkia. Lähi-idän maiden kanssa harjoitettiin laajaa kauttakulkukauppaa. Puitten lisäksi oli asia ja purppuraa. Assyrian kuningas Assurbanipal valloitti Egyptin kanssa liittoutuneen Tyron vuonna 663 ennen Kristusta. Ja vähitellen Tyro nousi sillä kaupankäynnillään ja merenkulullaan kukoistukseen ja sai täyden itsenäisyyden Assyrian vallan luhistumisen myötä 605 ennen Kristusta. Tässä näkee tuossa kuvassa sen, tosiaankin sen, että lunta on ihan kunnolla paksusti, kun siellä näin pystyy tämmöinen laskettelukeskuskin olemaan, ja sitä toki hyödynnetään nykyään turismin palveluksessa. No, Babylonian kuningas Nebukadnessar II piiritti myöskin kaupunkia 13 vuotta. Tyro tunnusti Babylonian yliherruuden, ja näin Babylonian valvonnassa sen kukistumiseen saakka meni vuosia. Myöhemmin olivat vallassa myös Persia, Kreikka, tietysti Aleksanteri Suuri, joka valloitti, voisi sanoa lähes silloisen tunnetun maailman. Egypti, Seleukiidit, Rooma, tietysti Pompeius, hallitsija, ovat olleet vallanpitäjiä. Kristittyjen vainoissa osa kristityistä tuli tuonne Tyroon, pääsi suojaan. Perustettiin seurakunta, josta myös apostolien teot 11 ja 19 mainitsee. Ja Origenes asui yksi kirkkoisistä tuolla Tyrossa. Hieronymus mainitsee sen myös piispan asuinpaikkana. Se on ollut 600-luvulta lähtien, kuitenkin muslimien vaikutus alkoi vähitellen tuntua. Mutta 1124 se joutui taas ristiretkeläisille, 1291 jälleen takaisin muslimeille. Tällaista on ollut, että historian kuluessa vallanpitäjät ovat monesti vaihtuneet. Mutta se mainitaan Raamatussa lähes 70 kertaa varustettuna kaupunkina, linnoituksena, tällaisella nimikkeellä varustettu. Profeetathan puhuivat myös Tyrosta paljon erityisiä esimerkkejä. Käyttävät sitä esimerkkinä sellaisesta, joka on suurta ja korkeaa omissa ja toistenkin silmissä, mutta joka ei lopulta anna kunniaa Jumalalle. Ja tästä seuraa perikato, joka Vanhassa testamentissa on profeettojen julistukselle pitkälti hyvin yhtenäistä, että Jumalan tahdon vastustaminen, erityisesti monijumalaisuus ja muu sen mukana tuleva jumalaton meno, koituvat viime kädessä perikadoksi, ovat Jumalan pyhyyttä vastaan ja ansaitsee tuomionsa.
Uudessa testamentissa tuli kansaa Jeesuksen luo myöskin Tyyron ja Siidonin seudulta, jos Markus 3 tai Luukas 6 näistä tapaamisista sitten mainitsevat. Myöskin Jeesus paransi syyrofoininkialaisen naisen tuolla seudulla liikkuessaan. Nuo kohdat mainitsevat sen Matteus 15 jälkeen. Sitten apostolien teot 12, siellä puhutaan tyyrolaiselle ominaista älykkyydestä ja liike-elämän tajusta. Siellä oli tämä bisnesmiestaito kehittynyt varmaan silloisessa maailmassa pisimmilleen. Ja myöskin Paavalin kolmannella lähetysmatkalla tuo Tyyro oli yksi paikka, jossa sitten käytiin ja jossa Paavalin julistus- ja lähetystoimintansa harjoitti. Siitä apostolien teot 21 alkupuolilukua kertoo. Jos mennään sitten selkeämmin kristillisen ajanlaskun alkupuolelle, niin Rooman valtakunnassa se oli osa Syyrian provinssia. Se oli myöhemmin osaksi Itä-Roomaa islamilaisvalvotukseen asti. Kristinusko levisi Galileasta käsin sinne pohjoiseen päin. Umayyadit perustivat pääkaupungista Damaskokseen, siis muslimit. Ja viimeistään 700-luvulta lähtien sitten islamin vaikutus on ollut selvä tuolla alueella. Mutta niin kuin sanottiin jo aikaisemmin, ristiretkien aikaan se oli myös tärkeä reitti Libanonin kautta mennä Pyhälle maalle. Erityisesti ensimmäinen ristiretki 1995-1999 suuntautui osaltaan juuri Tyyronkin kautta. Ja se kuului eri ristiretkivaltioihin 1400-luvulle asti, kunnes mamelukit vallottivat sen. No sitten tämä Osmanien valtakunta, joka myös Egyptin kohdallakin mainittiin, niin sen aikana monet mainitut ryhmät menivät pakoon sen Libanon vuoristoon, muun muassa maroniitit, joille tuli oma autonomiansa, itsehallintonsa. Heille tämmöinen pappi Johannes Maron oli yhdistävänä henkilönä 700-luvulla. Hän yhdisti kaikki Libanonin vuoristoheimot käytännössä. Ja heistä tuli maroniittikirkko, ne kuuluvat katoliseen kirkkoon. Nyt on taas tekstiä paljon, jos osata vähän ehkä lyhennellä, mä näin mitä luen tästä. Mutta kun ajatellaan nyt myöhemmällä eli uudemmalla ajalla Libanonin tilannetta, niin ensimmäisen maailmansodan jälkeen Kansainliitto antoi Libanonin Ranskan mandaatiksi, samoin kuin Syyrian. Tämä on oikeastaan uusinta aikaa. Ja Libanon vuoriston lisäksi maahan liitettiin Pohjois-Libanon, Etelä-Libanon ja ennen Syyriaan kuulunut Bekaan maakunta. Kristitystä tuli enemmistö siinä tilanteessa. 1926 hyväksyttiin Libanonin tasavallan perustuslaki. Tuollainen poliittisen vallan, vaikutusvallan jako eri ryhmien kesken toteutettiin. Ja varsin itsenäistyminen oli marraskuussa 1944. Se osallistui Israelin vastaiseen sotaan 1948-1949, kuitenkin muuten kunnon arabikansana sionistivaltiota vastaan. Talous kasvoi vahvasti Arabien öljykaupan vuoksi. Ja Beirutista tuli toinen pankkielämän keskus jo silloin heti kohta toisen maailmansodan jälkeen. Sitä on kutsuttu Lähi-idän Pariisiksi ja pankkielämän investointien keskukseksi. Silloin kun on ollut rauhallisempia aikoja, että tämä liiketoiminta on ollut mahdollista. Muslimit toivovat liittymistä yhdistyneeseen arabitasavaltaan, siis Libanonin muslimit osaltaan, mutta kristityt halusivat liittymistä länteen. Silloin Libanonin presidentti Camille Khamoun pyysi 1958 apua USA:lta. Ja 60-luvulta lähtien Libanonin Lähi-idän Sveitsiksi sitä on kutsuttu ja Beirutia Lähi-idän Pariisiksi. Ja Libanon ei osallistunut vuoden 1967 sotaan Israelia vastaan, mikä on mielenkiintoinen yksityiskohta sinänsä. Mutta palestiinalaispakolaiset alkoivat käyttää tuota maata Israelin vastaisena tukikohtana. Siinähän muodostui näitä pakolaisleirejä jo 1948 sodan yhteydessä. Israel hyökkäsi joulukuussa 1968 Beirutin lentokentälle 1013 lentokoneita kostoksi PFLP:n iskusta. Ja marraskuun 1969 syntyi salainen sopimus Libanonin armeijan komentajan Emil Bostanin ja PLO:n puheenjohtaja Yasser Arafatin kesken Kairossa. Allekirjoittivat tuon salaisen sopimuksen, jonka seurauksena perustettiin palestiinalaisleirejä Libanoniin
Ja Jordanian vuonna 70 tapahtuneen mustan syyskuun jälkeen, jolloin Jordanian kuningas Hussein siis ikään kuin joutui käymään omassa sisällissotansa palestiinalaisia vastaan, niin Arafat ja PLO:n muu johto siirtyivät Libanoniin. 10.4.73 Israelin komandot tappoivat Beirutissa 3 PLO-johtajaa. On tämmöisiä tiettyjä, jotka nousee esiin tuolla noista historiamaininnoista, kun käy läpi vaan tämmöisiä tapahtumia, mitä Libanonin kohdalla on tapahtunut. Ja vielä viime vuosikymmenien tapahtumista. Tuo kuva tuossa on ilmakuva Beirutista, modernista kaupungista, jossa keskustassa varsinkin on hyvin korkeita toimistoja ja liikerakennuksia. Palestiinalaisongelman vuoksi muslimien ja kristittyjen välit kiristyivät Libanonissa. Kristittyjen falanistien ja palestiinalaisten välille syttyi sisällissota huhtikuusta 1975 alkaen. Kesällä 1976 presidentti pyysi apua Syyrian joukkoilta. Beirut rauhoittui näennäisesti, mutta levottomuudet siirtyivät Etelä-Libanoniin. Israelin taholta oli tämmöinen suurhyökkäys 78 reaktiona palestiinalaisten jatkuvaan Pohjois-Israelin tulitukseen. Muun muassa hyökkäys pohjois-israelilaiseen bussiin, jossa kuoli usein ihmisiä. Israel miehitti Etelä-Libanonin Litanijokeen asti, ja YK:n turvallisuusneuvosto määräsi Israelin sitten taas vetäytymään Libanonista, ja syntyi tämä UNIFIL myöskin, eli United Nations International Forces for Israel and Lebanon. Sille suunnalle erityisesti tarkoitut rauhanturvaajien joukot. Sitten vielä viime vuosikymmeneltä edelleen majuri Saad Haddadin Etelä-Libanonin armeija, kristittyjä, oli Israelin tukena. Israel oli itse perustettu 12 mailin turvallisuusvyöhyke sinne eteläosaan Libanonia. Tämä oli ennen sitä Lahatia, myöhemmin oli tämä everstipää kenraali Lahad, joka johti näitä vastaavia joukkoja. Kesäkuussa 1982 alkoi Israelin täysmittainen hyökkäys PLO:ta ja Syyriaa vastaan. Ja Itä-Beirutissa maronitit olivat Israelin tukena. Syyskuulla 1982 muodostettiin ensimmäiset monikansalliset joukot, Yhdysvallat, Ranska ja Italia, jotka sijoitettiin Libanoniin. Helmikuulla 1984 Libanonin armeija romahti lähes täysin, siis oma armeijan valtiossa. Muslimit ja druusit olivat eri ryhmissä, pitäisi lukea, eikä tyhmissä. Ja niinpä, sitä on ajatella. Näin oli. Länsimaita vastaan oli terrori-iskuja, oli lentokonekaappaus. Takana oli yleisesti shia-muslimien ryhmät, jotka uskoivat USA ja Israelin tukevan ensisijaisesti kristittyjä Libanonissa. Keväällä 1983 Israel ja Libanon kuitenkin solmivat sopimuksen Israelin vetäytymisestä ja turvallisuusvyöhykkeen luomisesta. Syyrian piti vetäytyä myöskin Libanonista, ja niin ei tapahtunut. Israel vetäytyi turvallisuusvyöhykkeelle 1985 mennessä ja kokonaan pois Libanonista vuoteen 2000. Muistan sen ajan, kun olin itse siellä ja siitä kiistettiin, väännettiin kovasti kättä. Ja Ehud Barak, silloinen pääministeri, oli sitoutunut 4 kohdan ohjelmaan ja yksi näistä siis tämmöisiä liennytysaskelia ikään kuin ja osana näitä silloin kutsutun Oslon-prosessin ehtoja rauhaan pääsemiseksi. Yksi näistä oli Libanonista joukkojen pois vetäminen. Ja se oli se, minkä hän oikeastaan ainoana näistä 4 asiasta onnistui käytännössä toteuttamaan ja joukot vedettiin Libanonista pois. Vaikka se on sitten aiheuttanut käytännössä jatkossa sitten myöskin ongelmia, niin kuin tiedämme, Israelin turvallisuuden näkökulmasta. Libanonissa pääministerit ja presidentit vaihtuivat salamurista syistä johtuen ja sisällissodan voidaan katsoa päättyneen vasta Syyrian hyökkäykseen vuonna 1990. Eli jos se 75 alkoi ja 90 päättyi, niin kyllähän siinä 15 vuotta tuli ihan käytännössä lähes täysmittaista sotaa pidetyksi. On se lohduton ja kurja kohtalo maalla, että se täytyy olla niin rikki revitty. Tuo lippu, mikä Libanonilla on kaunis, siinä se muistuttaa tästä heidän näistä lipuista. Elokuussa 1990 parlamentti muutti perustuslakia ja uudessa parlamentissa on 128 paikkaa, jotka ovat puoliksi muslimien ja kristittyjen kesken jaettuja.
ryhmä. Toukokuussa 1991 puolisotilaalliset joukot hajotettiin, paitsi Hizbollah. Eli tämä Iranin tukema ääri-islamistinen armeija, voisi sanoa, joka on käytännössä ikään kuin valtio valtiossa, on sitten soluttautunut myös hallitukseen ja vaikuttaa hallituksen kautta päätöksentekoon. On ollut sillä tavalla vaikeasti pideltävä tai mihinkään järjestykseen laitettavissa, että sitä ei tuollaankaan saatu hajotetuksi 1991. Sisällissodassa kerrotaan kuolleen yli 100 000 ihmisen ja yli 250 000 on painonsa Libanonista. Viimeisimmät länsimaiset panttivangit vapautuivat vuonna 1992 toukokuussa. Myöskin pääministeri Rafik Hariri on murhattu 2005 Syyrian toimesta. Heinäkuun 6 Israel aloitti sitten laajamittaisen hyökkäyksen Hizbollahia vastaan erityisesti. Kun vuonna 2000 tapahtuneen joukkojen poisvetämisen takia Hizbollah oli päässyt valumaan sinne Etelä-Libanoniin hyvin lähelle rajaa aivan ja sieltä sitten häiritsi jatkuvasti Israelia. Ja tiedettiin jo, että on paljon muutakin kuin katjusraketteja alussa, mikä osoittautui todeksi sitten, kun alkoi nämä vihamielisyydet ja aseellinen yhteenotto. Sieltä tulitettiin Etelä-Libanonista Israeliin niin kauas lähelle Tel Avivia tuli ohjuksia. Koko Galilea oli ruokavyöhykkeessä. Muun muassa Haifaan tuli rautatieasemalle aamuvarhaisessa noin 8, kun työntekijät tuli töihin, niin ohjus ja siinä kuoli 8 henkilöä kertaiskussa. Sattumanvaraisesti tietenkin putoilevat minne tahansa, mutta kylvivät paljon tuhoa. Ja suuri osa pohjoisen väestöä Israelissa muutti keskiosaan Israelia, eli Jerusalemin Tel Avivin linjalle ja alueelle. 1,5 miljoonaa sanottiin olleen ihmisiä evakossa usean viikon ajan. Presidentti Emil Lahud vuonna 2007 valittiin tehtäväänsä. Ja pääministeri Fouad Siniora toukokuulla 08 armeijan komentaja Michael Suleman nimettiin sitten presidentiksi tämän keskustelun Lahudin ja Sinioran välillä. No, Suleman nimitti Sinioran sitten uudelleen pääministeriksi. Tässä tapahtui vaihdoksia näissä valmennusta lyhenteistä kuinka päin, mutta nämä henkilöt keskenään vaihtoi rooleja. Kesäkuun 9 parlamenttivaalit pidettiin, jolloin voitti länsimielinen allianssi. Ja Saad Harirista tuli pääministeri vähäksi aikaa. Ja tilalle taas sitten Najib Mikati, muun muassa Michael Aunin johtaman vapaan isänmaallisen liikkeen Amalin ja Hizbollahin tuella. Eli aina sitten nämä vastavoimat ovat vaikuttamassa, jos on ikään kuin länsisuuntaus pääsemässä valtaan sitten Hizbollah ja ne tahot siellä sitten vaikuttavat, ettei se etene liian pitkälle. Heidän näkökulmastaan vaarallinen kehitys. Vielä politiikasta jotain sen verran, että Libanonin tasavallan perustuslain mukaan valta on jaettu kristittyjen ja shia- ja sunnimuslimien kesken siten, että presidentin pitää olla maroniitti, kristitty, pääministeri sunnimuslimi ja parlamentin puhemiehen shia-muslimi. Nämä ovat siihen perustuslakiin kirjoitettu asioita. Ja se on tuommoinen yksikamarinen kansalliskokous tuo parlamentti. Sen 128 edustajaa valitaan 4-vuotiskausille väestöryhmien kiintiöiden mukaan suorilla vaalilla. Presidentti valitaan 6 vuodeksi. Ja presidentti neuvottelee pääministerin nimityksestä kansalliskokouksen kanssa. Pääministeri valitsee ministerit keskustelemisen kansalliskokouksen kanssa. Aivan niin kuin demokratiassa keskimäärin tähän tapaan ainakin periaatteessa kuuluukin toimia. Suurimmat puolueet ovat muodostaneet liittoutumia. Maaliskuun 8. päivä koalitiolla vuonna 2009 valittiin parlamenttiin 57 edustajaa. Maaliskuun 14. päivä koalitiolla 71 edustajaa. Ja tässä oli vanhan kuvia vielä. Tuo parlamenttirakennus vasemmalla, tuon näköinen. Ja sitten nämä, vielä näitä puita sieltä vuorilta. Tämmöinen hyvin nopeasti läpi juostu, joka itsellänikin on sillä lailla vähän tämmöinen luetun tekstin makuinen lähinnä, koska en ole silleen syvällisemmin ja laajemmin historiaan niihin vaiheisiin perehtynyt ja tämmöisiin, voisiko sanoa, selittäviin syy-yhteyksiin paneutunut, mutta ihan voi sanoa, että noiden tietokirjoista löytyvien merkintöjen
perusteella. Ja, no ihan netissä tietenkin Wikipedia on se yksi tietolähde, jossa on omat historiakirjat, joihin viitataan. Mutta sitten voisimme siirtää katsetta sinne idän suuntaan enemmän, eli Jordan virralle tuonne sitten itärannalle tai itäpuolelle, Transjordania, niin kuin sitä kutsutaan, Edomista, Moabista, Hashemiitti kuningaskuntaan, oli meillä tuossa vähän muotoiltu tätä aihetta tämän Jordanian osalta. Siinä on se kartta, eli tämä Mekan sheriffi, Hashemiitti-suku, sai tällaisen, joka tuossa kirkkaammalla keltaisella erottuu alueen. Niin kuin nähdään, siinä on mandaattivallanpitäjät työpöydän ääressä viivotinta pitkälti avuksi käyttää vedelleet rajoja. Ja kuivaa erämaita tuli paljon tämän Jordanian osalle sitten. Ja vesipula on yksi, joka luonnehtii sen kuningaskunnan niin todellisuutta hyvin paljon. Väkiluku lienee reilut 5-6 miljoonaa tällä hetkellä, josta merkittävä osuus on palestiinalaistaustaisia. Siis sitten Jordanin virran sieltä länsipuolelta sinne pakolaisena menneitä. Mutta Raamattu oli siis taustoista sen verran, että Lootin pojan Moabin jälkeläisistä puhutaan, että he asuvat tuolla alueella Moabissa. Sitten heistä sai nimensä tämä alue. Sitten läheistä sukua Israelille. Heidän kuninkaansa Baalak koitti saada Bileamin kiroamaan israelaiset. 4 Mooses 22-24 tästä puhuu. He oli runsaasti laidunmaata, suuret karjat, myös maanviljelyä. Kyseessä oli Puolenmeren itäpuolinen tasanko. Arnonjoen eteläpuoli ylätasanko, noin 1000 metriä merenpinnan yläpuolella. Arnonjoki jakoi alueet. Pohjoispuolella oli amorilaiselle kuninkaalle Siihonille kuulunut alue. Ja maanvalloituksessa Siihonin alue tuli Ruubenin sukukunnalle. Tuomarin Saulin aikana jatkuvia kahlekoita oli näiden moabilaisten kanssa. David aluksi oli hyvissä väleissä, mutta alisti sen lopulta myös valtaansa. Toisen Samuelin kirjan luku 8 sen mainitsee. Salomon kuoleman jälkeen Ahabin aikaan asti Moab oli pohjoisvaltakunnan alainen. Israel oli jakautunut kahteen. Ja Ahabin aikaan tilanne oli tuo, kun Mesa palautti maalle itsenäisyyden vuodesta 1734, kerättiin veroa Assurin kuninkaille. Kuningas Meesa on ollut siis siellä myöskin hallitsijana tässä alueella. Moabin kuninkaista, joo. He joutuivat Assurian kuninkaalle sitten maksamaan veroa kuitenkin, ja myöhemmin tuli osaksi Babyloniaa tuo Moab. Myöhemmin nabatealaiset asuttivat maan, ja Ruutin kirja muun muassa tästä mainitsee, että nälänhädän aikana israelaiset nauttivat moabilaisten vieraanvaraisuudesta. Daavid ikään kuin polveutui Ruutin vuoksi tästä kansasta. Heillä oli kuitenkin nämä omat jumaluutensa ja jumalan menossa, kuten Kemos, Baal, Peor, Astas. Esiintyy myös ihmisuhreja 2.3.27. Ja tämä oli muuten osa tästä vaan, että kuuluisa nähtävyys sinänsä ja punainen tai salainenkin kaupunki, joka oli nabatealaisten keskus siellä etelän suunnalla. Ja tuolta taas on gerasalaisten alueen pääkaupunki Geras tai Geras, osa siitä, mitä on roomalaiskauden rakennelmista jäljellä. Taustalla näkyy sitä uutta Gerasia. Mutta näistä ajallisuuden alun vaiheista kristinusko levisi myös nyky-Jordanian alueelle. Ne umayyadit, jotka mainittiin myös Libanonin yhteydessä, joilla oli Damaskos keskuksena, olivat ensimmäiset muslimihallitsijat, jotka eivät olleet Muhammedin lähisukulaisia. Tosiaan Damaskosta käsin hallitsivat ja vuonna 750 abbasidit syrjäyttivät umayyadit. Jordaniasta tuli tavallaan syrjäseutua kuin Bahramaa. Näillä on omat taustansa eri ryhmillä, abbasidit, umayyadit. Mä en pysty itse edes sanomaan nopeasti, mistä nämä nimet tulee. Ayyubidit taas hallitsevat aluetta 1100-1200-luvulla. Ja nuo mamelukit, jotka aina tulee esiin tuolta historian kätköistä, niin kaappasivat alueen itselleen vuonna 1260. Näin sitten Osmanin aikana, Ottomanin vallan aikana, alueen takamaasta oli kyse.
Osmanien 1517 Egyptin valloituksesta lähtien oli kuitenkin kyse Mekkaan kulkevien pyhinvaeltajien karavaanien reitistä. Heitä suojattiin ja se oli myös tärkeä tulonlähde silloin jordanialaisille pyhinvaeltajille, jotka kamelikaravaneille konkreettisesti haki erämaan sitten siellä menivät pyhinvaellusmatkalle. 1880-luvulta lähtien kaksi kansallismielistä liikettä vaikuttivat alueen asioihin, toisaalta sionistinen Israelin valtion syntymiseen tähdännyt, tämä arabinationalistinen liike, joka yhtenä keulahahmona oli sitten myöhemmin varsinkin tuo Nasser ja egyptiläiset isossa johtoroolissa. Mutta se jo 1800-luvun lopulta tavallaan nämä vastakkainasettelut alkoivat olla melko ilmeisiä. Erityisesti Palestiinan osalta, niin kun sitä Jordanin länsipuolista aluetta yleisesti kutsutaan, niin kiista oli syvä. Tuleva kuningas Abdullah I kyseli brittien tukea mahdollisesti tälle itsenäisyystaistelulle. Heidän näkökulmastaan uhkaavia vihollisia vastaan. Sionistiliikkeen vahvistuessa ja myös alioiden alkaessa, jos Venäjän pogromien ja näiden seurauksena juutalaisia muutti Israeliin. Silloin vielä ei ollut vielä olemassakaan, mutta Eretz Israelista puhutaan sionismissa Israelin maasta. Abdullah I isä Hussein, sielläkin oli jo Hussein, oli kiivaassa kirjeenvaihdossa Egyptin brittihallinnon kanssa. 1916 hän julistautui ikään kuin arabien kuninkaaksi yleisesti Hussein. Liittoutuneet tunnustivat Husseinin alueeksi pienen Hijazin alueen vain. Muut arabit eivät edes sitä. Et siellä oli tarve nostaa niin omaa häntää ja asiaa kovasti esiin, niin kuin nähtiin sitä tulevaa uhkaa ajatellen. Sitten oli tämmöinen Sykes-Picotin diplomaattien mukaan annettu sopimukselle nimi, salainen sopimus. Se jakoi vuonna 1916 tuon Osmannin valtakunnan etupiireihin. Ja tosiaan niin Libanon ja Syyria tulivat olemaan Ranskan, ja sitten taas tämä Palestiina, Jordania, Irak, se suunta oli kuin Britannia. 80% brittien hallinnoimasta Palestiinan mandaatista sieltä tuli tämä Transjordania, ikään kuin itsehallinnon treenaus. Jordanian vaiheita myös tässä edelleen uudella ajalla on Husseinin kausi 1953-1999. Hänen isoisänsä, tämä oli tämä hyvä Hussein, niin kuin me häntä saattaisimme ehkä kutsua Israelin kannalta. Isoisänsä Abdullah murhattiin 51 vuonna sillä Al-Aqsan portailla Jerusalemissa moskeija matkalla. Poika Talal tuli kuninkaaksi ensin, hän oli lyhyen aikaa vaan, koska hän kärsi skitsofreniasta. Sen aikana luotiin Jordaniasta perustuslaillinen monarkia. Hänen aikanaan kuitenkin, Talalin aikana. Varmasti vaikutti se hovi siellä ja ne henkilöt, jotka käytännössä päätti paljon asioista. Tätä Hussein voitiin kruunata vastaan toukokuulla 1953 täytettyään silloin tuon 15 vuotta, näin mä ymmärsin tuolta. Tämä se skitsofreni? Ei. Tämä on se Hussein. Hänet nimettiin sen Talalin jälkeen. Talal oli vain 51-53, 2 vuotta. Ja tämä Hussein tasapainotteli taitavasti USA:n, Neuvostoliiton, Arabimaiden, Britannian ja Israelin välimaastossa. Hän vältti täpärästi useita murhayrityksiä. Hän oli käytännönläheinen, korosti rauhaa ja demokratiaa kädessä. Oli tiedossa jo 90-luvulla, kun puhuttiin tästä Oslo-prosessista ja sitä haluttiin viedä läpi, niin se mitenkään kulisseissa oli mitä ilmeisemmin Yitzhak Rabinilla, silloin vielä elossa olleella Israelin pääministerillä ja kuningas Husseinilla tapaamisia Lontoossa jossain hotellissa lähentymisen mahdollistamiseksi ja rauhan sopimuksen allekirjoittamiseksi. Ja se tapahtui jo silloin 1992-1993, jolloin tämä lähti liikkeelle tämä Oslo-prosessiksi kutsuttu. Ja sitten se, jos myöhemmin tullaankin, niin rauhansopimus allekirjoitettiin Jordanian kanssa 1994. Mutta 1967 jälkeen tuonne Jordaniaan tuli paljon palestiinalaispakolaisia 6 päivän sodan jälkeen. Tällaiset Fedayeen taistelijat, eli itsemurhaiskijät, voisi sanoa, jatkoivat sotaa Israelia vastaan Jordaniasta käsin. Ja heinäsyyskuulla 70 oli sisällissota, josta puhutaan sitten mustana syyskuuna, koska Husseinin määräyksestä joku kylä jyrättiin maan tasalle ja siellä ymmärtääkseni kuoli joku 30 000 henkilöä jopa kaiken kaikkiaan.
ja palestiinalaiset karkotettiin Libanoniin. Jordan luopui vaatimuksistaan länsirantaan lopullisesti vasta vuonna 1988. Niin toisiaan, ei ole välttämättä. Oliko Jordania vaatimus sitä takaisin sitä ennen, kun se luopui? Länsiranta. Itsellensä länsirantaa Jordania. Kyllä se oli pitänyt kiinni siitä, että se olisi niin se oikeus, mutta he luopuivat sen siitä vaatimuksesta 1988 näiden liittojen mukaan lopullisesti. 73 sodassa, eli Jom Kippur-sodassa, Jordanian prikaati oli Syyriaan mennyt sitten taistelemaan Israelia vastaan niin kuin sitä kautta, mutta Israelin ja Jordanian rajalla ei taistellut suoranaisesti. Että se yksi armeijan rintama vyöryisi koillisi kulmalta Israelille Syyrian suunnalta, ja toinen tuli etelästä Egyptin suunnalta. Ja vahvistuksiahan tuli Irakista asti ja Libanonista. 74 Hussein tunnusti PLO:n ainoaksi palestiinalaisten edustajaksi, mutta katkaisi myös kaikki suhteessa palestiinalaisiin vuonna 1986 sitten. PLO:n toimisto määrättiin suljettavaksi Jordaniassa. Ja sitten 1991 Madridissa neuvottelut lähtivät liikkeelle Israelin kanssa. Jordanian ja Israelin on niin välillä. Ja rauhansopimus solmittiin silloin lokakuun 26. vuonna 1994 siellä Israelin kanssa. Ja se oli siinä just Jordanian laaksossa, eli Kuolleimeren pohjoispuolella. Tietyssä kohtaa se tuli Clinton, joka oli silloin Yhdysvaltain presidentti. Ja oli tietysti kuningas Hussein vielä elossa, kohtalaisen hyvissä voimissa. Ja Israelin puolelta sitten Yitzhak Rabin. Ja vuosi tuon jälkeen hänet sitten murhattiin Tel Avivissa 4.11.1995. Se on hyvin mielenkiintoinen se muistikuva, mikä itselläkin on, kun sitä seurattiin minuutti minuutilta uutislähetyksissä. Olimme silloin Israelissa, niin TV-ssä, radioissa, kaikki kanavat oli tietenkin täynnä tätä asiaa. Ja se tuli hyvin toivorikkaasti uutisoitua just se, että mitä kaikkea tästä seuraakaan hyvää valtioiden välillä. Ja kyllähän sitä pääsääntöisesti monenlaista hyvää toki on sitten seurannutkin. Mutta niin kuin nähdään, niin ainakin tämä kuningas Husseinin rooli on se hyvin merkittävä ja suuri, että jo ennen tuota lopullista rauhansopimustakaan niin ei ollut sellaista vihamielisyyttä erityisellä tavalla Jordanian suunnasta osoitettu. Vaikka silloin 67 sodan jälkeen vielä oli ja 73 sodan vaiheessa, mutta alkoi niin lientyä ja suhteet lämpenivät tavallaan se pitkä yhteinen raja Jordanialle ja Israelille on tavallaan reaalipoliittisesti hyvä ja järkevää, että löydetään joku järjestely, jolla alkaa virallisesti sotatilassa. Tuon sopimuksen ehtoina yksi osa on se, että muistaakseni 55 miljoonaa kuutiometriä Israel lupaa antaa raikasta vettä Gennesaretista käytännössä Jordanian kuningaskunnalle. Israel on pitänyt sen sopimuksen kohdan aina kun se suinkin on mahdollista. Jonain vuosina on ollut erittäin kuiva vuosi, se ei ollut aivan mahdollista täyttää, mutta hyvin pitkälti sillä on kiinni pidetty. Mutta Jordaniassa eletään Ammanissa pääkaupungissa tilanteessa, jossa on se, että joka päivä ei saada vettä, koska täytyy säännöstellä. Ehkä 2-3 päivänä viikossa kuivana aikana ei tule vettä. Ja itse olemme siellä käyneet, esimerkiksi 1994 heti kun se oli mahdollista ylittää rajaa se alempi siltä, menimme sinne itsenäisesti perhekuntana. Silloin meillä oli 2 lasta, nykyään on 4. Menimme perheenä sinne ja silloisen lähetyssodan lähetin Hanna Urjan heimo, kun hän oli Ammanissa luona. Olimme ja sitten läksimme bussilla käymään Petrassa. Et se oli semmoinen uusi aika, että saatoimme vapaasti ylittää rajoja ja mennä siihen kuningaskuntaan ja kulkea ja nähdä paikkoja. Ja kanssamme meni israelilaisryhmä heti. Tuossa vaiheessa marraskuu 1994 oli vasta sellaista israelilaista mahdollista mennä, joilla oli muunkin kuin Israelin passi. Ollessaan juutalaisia oli monet muuttaneet Israelin jostain muualta, heillä oli joku muunkin maan kansalaisuus. Et se lienetys ei ollut viety ihan loppuun asti. Mutta sitten muistaakseni 1995 alkaen oli jo niin, että ihan sillä Israelin passilla selvästi niin pääsee sitä rajaa yli juutalainen sinne Jordaniaan. Ja se on se yhteydenpito on ollut sinne kuitenkin lämpimämpää kuin Egyptin suuntaan. Vaikka ei kovin läheisesti kansat ole toisiansa löytäneet. Vuonna 1999 kuningas Hussein kuoli syöpään ja kuninkaaksi nousi Husseinin poika Abdullah.
Ibn Hussein eli Abdullah II. Abdullahin kaudella Jordania on tehnyt yhteistyötä naapuriensa kanssa. Vuonna 2001 sopi Syyrian ja Egyptin kanssa sähköverkon vahvistamisesta. Vuonna 2002 Israelin kanssa meriveden pumppaamisesta Punaisesta merestä Kuolleeseen mereen. Sitä ekologista tasapainoa halutaan suojella, koska Kuolleen vesihän haihtuu, niin kuin tiedämme, noin metrin verran vuodessa. Se on valtava vesihukka. Ja joskus tulevaisuudessa, kun tämä pitkä kanava sieltä Eilatista Punaiselta mereltä, Eilatista ja Akabasta tulee sinne Kuolleeseen mereen, se tilanne tulee olemaan eri. Että sitä veden pintaa voidaan säädellä. Vuonna 2005 Al-Qaida ilmoittautui syylliseksi erääseen iskujen sarjaan, jossa kuoli 60 henkeä. Sitä on epäilty myös muista iskuista, joita myös Jordanian puolella on tapahtunut. Ehkä emme mene tähän politiikkaan tämän tarkemmin enää tässä vaiheessa, tästä on niin paljon erilaisia. Tuossa mä luulen, että se on vähän manipuloitua kuva, kun on valtavan iso lippu on siellä Ammanin yöllä, mutta tuommoinen kuvakin löytyy. Semmoista isänmaallisuusluomaa vähän siellä. Siellä on nämä isä ja poika. Tällä kuningas Husseinilla oli useampia vaimoja ja tämä on erään muistaakseni britti- vai amerikkalaisia vaimon kanssa Abdullah II. Niin muutenhan sitä luulisi, että se pojan kuva on manipuloitu. Niin. Siellä on sitten erämaan kuvaa, ehkä sieltä Petran suunnalta tuommoista punaista, ehkä rautapitoista maanperää. Sitten taas Kuolleemeren rantaa, jota voisivat myös Jordanian puolella, jos olisi tietotaitoa ja tekniikkaa, niin edelleen hyödyntää, kuten Israelin puolella tapahtuu. Mutta Jordaniassa lähinnä potaskaa ja jotain muuta tämän tyyppistä otetaan niistä monista mineraaleista talteen ja hyödynnetään sitä. Mutta myös kemian tai tämmöinen niin kosmetiikkateollisuus ei ole vastaavasti kehittynyt kuin Israelissa. Tällaista eleganssia, siinä on perhekuntaa sitten. Tämä kuningatar Nur, hän on siis palestiinalaissyntynyt. Akaba siellä Punaisen meren pohjukassa Lahden rannalla ja siellä taustalla Eilat Israelin puolelta näkyy. Näin ovat tämmöinen kaksoiskaupunki. Raja on siinä välissä. Tällainen läpijuoksu. Sitten kiitos kun jaksoitte olla kuulolla ja vähän seurata tätä näin. Niin, muutama kysymykseen on mahdollisuus sitten. Olkaa hyvä. Täältä tulee mikki kieltämään sitten, jos on kysymyksiä. Semmoinen kysymys vaan, kun siinä mainitsit tämän seurakunnan perustamisen sinne, mikä se tuli? Tyyrrava. Niin, Kuurivaara, ja siitä avostamalla ei siellä mitään työstä. Eikö siellä ole? Se oli Antiokia. Voinikia on saanut pakennut näitä Jerusalemista ja Antiokiassa, mutta ei sielläkään seurakunnan perustamisesta mitään puhuttu. Just näkee evankeliumin julistamista. Just. No se on nyt varmaan vähän laajentaen, jos Antiokia on siinä tuntumassa, siis se, eikö Antiokia ole siellä se kaupunki kuitenkin monista? Ja ajatellaan, että Tyyrossa on, se tulee jossain siinä, kuitenkin se lähetysmatkan yhteydessä pitäisi olla Tyyrokin, ymmärtääkseni mainittu. Mä en tarkistanut edes kyllä kaikkia noita, että voi olla epätarkkuus. Mutta kuljetaan niin alueilla ja kaupungeissa, jotka ovat olleet näitä alkuseurakuntien myöskin kokoamispaikkoja. Sitten mainitaan Foinikia on Kyproksen ja Antiokian. Tai ei ole kuulleet sanaa muille kuin ainoastaan juutalaisia. Sitten on niitä muutamia. Miten sillä Jordanian puolella, onko siellä turisteille tällaisia paikkoja merkitty? Joo. No kyllä, systeemisen rassi, joka mainittiin, siinä se on roomalaiskaudella rakennettu aika näyttäväksi. Siellä on ihan oma amfiteatterikin ja maanjärjestyksessä tuhoutunut aika pahasti kyllä. Mutta sitten on Amman sinänsä mielenkiintoinen kohde, täällä vaikka monessa pääkaupunki. Sekä sitten Madaba, jossa on hyvin kuuluisa ortodoksikirkon lattiamosaikki, jossa näkee sen koko alueen kartan kirjoittuna. Siis tavallaan Pyhämaan alue, Jordania, nyky-Israel. Jordan virta, kuollut meri. Ja se näkyy Kardo-kujan päässä Jerusalemin vanhassa kaupungissa. Miten se jännittelevä? Jordania niin virallinen suhtautuminen Israelin tällä hetkellä on se yhtä ystävällinen isä, kun se ei ole mitään apua?
ei se nyt tietenkään avoimen ystävällismielinen varmaan ole, mutta rauhan tila halutaan säilyttää. Kyllä Abdullah toinen sellainen reaalipolitiikka varmasti on, hän ymmärtää sen rauhan arvon merkityksen, mikä on. Mä näen, että jos Egyptinkin päättäjillä kuitenkin suhteiden pitäminen myös Yhdysvaltoihin painavaa asti, samoin kuin Libanonin tai Jordanian, Syyrian ei niinkään, se on esimerkiksi Iranin vaikutuksen alla liialti. Mutta esimerkiksi Jordaniassakin niin toki suhteet Yhdysvaltoihin on tärkeä myös. Ja silloin ollaan myös niiden ystäviä, on hyvä olla ainakin riittävästi sopivassa näiden Israelin ystäviä. Jos ei ystävät voidaankin rauhantilassa. Tuossa taannoin olisi toista vuotta sitten pari israelilaista kansanedustajaa ehdotti, että otetaan temppelivuori haltuun. Ja sitten hieman nyt ihan kai tänä vuonna niin muutamat teki kanssa samat kaverit teki ehdotuksen siitä, että oikeus rukoilla siellä on, niin samalla hetkellä Ammanissa parlamentti ärähti, että jos sellaista teette ja päätätte, niin he sanoo rauhansopimuksen irti. Että tässä on tämmöisiä ilmastotekijöitä kuitenkin koko ajan olemassa. Temppelivuori on niin äärettömän tulen arka paikka, että jos sehän on Israelin hallussa, tai siis omistama, tai miten se nyt sanotaankaan, mutta se on tämä hallintaoikeus. Moshe Dayan aikoinaan antoi sen sitten niin, että sitä hallinnoidaan käytännössä Ammanissa käsin. Se on semmoinen paikka, joka sinne jos juutalaiset menisivät sitten Lapion ja Talikon kanssa kaivamaan kuoppaa, niin se alkaisi aloittaa se 3. maailmansota. Ei yhtään enempää ei tämä ei ole. Juuri tuon temppelivuoden tilanne hyvä ainutlaatuinen Waqf, uskonnollinen hallintokunta, niin hallinnoi sitä ja Jordanian kuninkaalle on mennyt. Se on tietty supermaisen tämmöinen valvontarooli. No niin, oliko Peteriltä vielä joku kommentti? Yksi kommentti vaan tähän rauhanneuvotteluun, jota käynyt palestiinalaisten kanssa. Niin siellä mainitaan Jordanin laakso ja sen alue, että miten sen hallinnointi tai puolustaminen tulisi tapahtua. Ja siihen Jordanilla on ollut oma sanottava, että muistaakseni näin, että he eivät ole halunneet niitä olisiko ne sitten tukikohtia omille rajoilleen sen pelossa, että syntyy levottomuuksia palestiinalaisten ja heidän palestiinalaisten välillä, siis heidän rajallaan. Jos mä oikein ymmärsin, että Jordania on ollut pikkuisen varovainen tämän Jordanin laakson turvallisuuden